No niin, tässä on Ilkka Nyqvist Humakista 08 Turun kampukselta. Terve vaan. Tää on esittely mun viestintäsuunnitelman tiimoilta, joka mä tein tänne Vaasaan, kauniiseen auringon täyttämään Vaasaan Taiteiden yö -tapahtumaan. Tää Taiteiden yö on siis Vaasan isoin yleisötapahtuma, joka järjestetään tänä kesänä 22 kertaa. Mä olin silloin pari vuotta sitten jo, tästä nyt on vähän aikaa, niin olin silloin kesätöissä ja harjoittelussa Vaasan kulttuurikeskuksella, joka tätä tapahtumaa järjestää tässä kaupungissa. Ja heillä oli sitten tarve tällaiselle viestintäsuunnitelmalle, koska heillä on yksi henkilö, joka sitä järjestää, eli Vaasan kaupungin kulttuurisihteeri, jolla oli sitten semmoinen arkistointimenetelmä, että hän oli päässään oikeastaan kaikki, niin haluttiin sitten tehdä tämmöinen dokumentti, joka oli mulle koulun puolesta, mutta heille sitten työkäyttöön ja työkaluksi, että jos tämä henkilö tästä vaihtuu, niin sitten että seuraavakin ihminen tai muut kulttuurikeskuksen työntekijät pystyy sitten tekemään tätä viestintätyötä tapahtuman tiimoilta. Joo, kuten sanottu, niin Taiteiden yö on todella suosittu ja vuoden isoin tapahtuma Vaasassa, niin joukkoviestiminen mukaan saaminen viestintään ei ole mitenkään vaikea tehtävä, eli lehdillä ja radioilla on todella suuri kiinnostus tähän tapahtumaan. Ja se on hyvä juttu, koska todella pienellä budjetilla liikkeellä niin viestintään ei ole oikeastaan muutama tuhatta euroa enempää haluttu laittaa. Tai oikeastaan ainoat viestitoimenpiteet, mitkä maksaa, on tällaiset paperiset ilmoitukset ja ilmoitustaulut, mitä sitten laitetaan. Ja niihin liittyy myös ainoa viestintäkanava, mikä meillä lähtee kulttuurikeskuksen piikistä ulospäin, eli myös Seinäjoelle ollaan tällaisena niin toispaikkakuntalaisena viestintäkeinona sitten laitettu näitä kadunvarsi-ilmoituksia. Taiteiden yön tiimoilta pidetään lehdistötiedotustilaisuus yleensä muutamaa kuukautta aikaisemmin, ennen tapahtumaa, missä julkaistaan Taiteiden yön juliste, joka on jokavuotinen tämmöinen perinteinen tapahtuma, jossa halutaan käyttää sitten paikallisia taiteilijoita tai paikallisen tai vaasalaisia graafikoita. Eli Taiteiden yöhän toteutetaan täysin talkoovoimin käytännössä. Eli koko kaupunki on täynnä kulttuuritapahtumia, jotka toimijat tai yhdistykset ja taiteilijat itse toteuttaa. Ja oikeastaan omaehtoisesti, että ainoa mitä kulttuurikeskus tekee tämän tapahtuman koordinoinnin on, että hän kerää ohjelman ja tavallaan antaa sitten sen hyväksynnän leiman sitten siitä kautta. Ja Taiteiden yön koordinointi tapahtuu myös sillä tavalla, että kulttuurikeskukselle ilmoitetaan tapahtumia, joita sitten kulttuurikeskus voi jakaa sellaisiin kohteisiin, jotka haluaa, että jotain tapahtuu. Mutta näiden niin viestinnälliset tehtävät, niin nämä tapahtumat tai nämä osatapahtumat joutuu sitten itse tuottamaan. Eli jos haluaa sille keikallensa lisää näkyvyyttä, niin sen joutuu sitten itse hoitamaan. Eli nämä viestinnälliset tehtävät liittyy vain koko ohjelman esille tuomiseen. Ja siitä varten on perinteisesti ollut tämmöinen vaasalainen paikallislehti kuin Vaasan ikkuna, joka on sanomalehti Pohjalaisen alaisuudessa, niin heidän sivuiltaan on aukeama sitten pyhitetty vaan tälle ohjelmalle, joka on todella siis laaja ohjelma. Mutta varmasti yksi Suomen isoimmista taidetapahtumista on kyseessä, vaikka siitä ei hirveästi Vaasan ulkopuolella mitään tiedetä. Että se vetää noin 50 000 ihmistä tänne kaupunkiin. No tietenkin jos Vaasassa on 50 000 ihmistä, niin se tarkoittaa sitä, että melkein jokainen vaasalainen on paikalla, mutta oikeastaan tarkemmin sitten niin, että myös tästä ihan naapurikunnista sitten tullaan viettämään päivää tänne Vaasan keskustaan. Että se tapahtuma on 12 keskipäivästä keskiyöhön voisi sanoa, että siihen se ajoittuu, mutta joskus saattaa olla, että aloittaa aikaisemmin tai jatkuu sitten niin kuin kuppiloissa yömyöhään. And them say here comes trouble, here comes the danger, sent by the savior, welcome the Rasta youths.
I and I start recruit soldiers for Selassie army. Ay. Here comes trouble, here comes the danger. Welcome the savior. Nyt ollaan täällä Vaasan kulttuurikasarmilla, missä onkin sitten suuri osa näitä Vaasan kolmen sektorin kulttuuripalveluita tuottavista henkilöistä ja yhdistyksistä ja niin kuin fyysisesti läsnä. Ja muun muassa tämä Taidelainaamo on sitten täällä alueella. Eli nämä on just sellaisia tyypillisiä tahoja, mikä tuottaa paljon sisältöä taiteilijoina. Ja myös näillä on sitten todella vahva oma taiteilijan yö, joka viime vuonna ensimmäistä kertaa järjestettiin oikeastaan sellaisen niin projektikoordinaattori vetosena ja todella isosti ja olikin sitten yksi suosituimmista tapahtumista Vaasan taiteiden yössä. Eli millaista on sitten tällaisen suuren niin talkoo-kulttuuritapahtuman viestintä? No, mä jaan sen tässä viestintäsuunnitelmassa sitten niin 6 osaan. Eli sisäinen viestintä ja sitten on viestintä ulospäin, eli yleisölle, ja sitten on viestintää kulttuuripalvelujen tuottajille ja tasolle, ja sitten on myös yritysyhteistyötä ja heille omalaista viestintää. Sitten meillä on kaupungin ulkopuolelle suuntautuvaa viestintää ja kansainvälistä yhteistyötä, ja sitten on myös tätä kaupungin tai kulttuurikeskuksen sisäistä viestintää. Ja näihin osioihin mä oon sitten kaikkiin kirjoittanut ohjeistukset, että minkälaista se viestintä tulee olla, ja myös sitten, että minkälaisia viestintävälineitä ja minkälaista viestintätyyliä käytetään. Okei, niin mä voisin nopeasti sitten vaan ihan niin kuin, ei täysin yksityiskohtaisesti niin kertoa vähän mitä nämä osiot sisältää. Eli ulospäin suuntautunut viestintä, eli tämmöinen yleisöviestintä, niin se tapahtuu aika paljon omien tiedotteiden kautta, omien nettisivujen kautta, Facebookin kautta ja sitten niin kuin aikaisemmin mainittiin näistä joukkoviestimistä, eli sanomalehdet ja muut mediat, niin on sitten myös avainasemassa siinä ulkoisen viestinnän tuottamisessa. Ja sitten toinen kohderyhmä siinä on sitten nämä kulttuurialan toimijat ja niihin liittyy myös nämä niin kuin esiintyjät ja muut ja laitokset kaikki, niin heidän kanssaan on sitten enemmän tällaista vähän niin kuin ammatillista yhteistyötä ja heitä varten sitten on niin kuin viestinnän puitteissa tehty kaikki lomakkeita, millä voi sitten ilmoittaa tapahtumat ja heidän kanssa ollaan sitten hyvissä ajoin liikkeellä kaikkien näiden aikataulujen ja muiden suhteen, että koska meidän tai koska kulttuurikeskuksen täytyy tietää, että koska milloin mitäkin sitten ilmoitetaan eteenpäin. Joo, ja sitten myös tällä tapahtumalla on jonkun verran kansainvälistä yhteistyötä oikeastaan vaan meidän ystävyyskaupunkien kanssa, että tästä Lahden yli Ruotsiin pääsee kätevästi lautalla ja siellä vastassa on sitten Uumaja, joka on 2014 vuonna esimerkiksi kulttuuripääkaupunki, eli todella kulttuurimyönteinen kaupunki ja heillä on myös oma taiteilijayönsä, jonka kanssa tehdään sitä yhteistyötä. Eli tällainen kulttuurinatta ja sitten tämä meidän taiteilija vaihtaa yleensä ohjelmistoa vähän niin kuin päikseen, että meillä on taiteilijassa sellainen Uumaja lava, josta on sitten ruotsalaisia esiintyjä mahdollista seurata. Mutta sisäinen viestintä, niin tässä osiossa kuvailen enemmänkin sitten näitä, että millä tavalla talon sisäinen ja sitten tämä kaupungin sisäinen viestintä tapahtuu, että siihen on omat hyvät metodit sitten ollut jo pitkään ja eri asiayhteydestäkin kehitetty, että sähköpostiryhmä ja sitten on Outlook-kalenteri ja nämä ihan perusasiat on tietenkin arkiviestintää, mutta sitten kanssa niin kun on tosi paljon yhteistyötä sitten kaupungin eri osastojen kanssa, eli matkailun ja viestintäyksikön kanssa. Ja sitten myös graafiset palvelut tuottaa taiteilijoille paljon näitä materiaaleja, niin sillä tavalla sisäinen viestintä sitten pyörii näiden kaupungin osastojen kanssa. Joo, mikään suunnitelma ei olisi tietenkään täydellinen ilman, että sitä jatkotoimenpiteitä ja raportointia ja kehittämistä oltaisiin suunniteltu. Eli tämä viestinnän jatkokehittely olisi tarkoitus tapahtua joka tapahtuman jälkeen, samalla kun tapahtuman normaali purkupalaveri käydään, niin samalla vähän hahmottaa sitä, miten meni viestinnän osalta ja mitä voisi siinä parantaa. Ja sellaisia selkeitä aluevaltauksia, mitä tämä tapahtuma voisi tehdä, olisi siirtyä vähän niin kuin nettiin oikeastaan, että alkaisi käyttämään enemmän ja enemmän sitten näitä sosiaalisen median palveluita, mitä on nyt aika vähän, että oikeastaan pelkästään Facebookissa ollut. Ja myös, että voisi kehittää innovaatiota sillä puolella, että tämän ohjelman
ohjelman lanseerauksen suhteen olisi mahdollista käyttää vaikka mitä Twitteriä, hashtag-feedejä sitten, että voisi niin livenä seurata, että miten se ohjelmisto liikkuu ja kehittyy kaupungissa. Ja yksi tämmöinen käytännön tapa, miten voidaan tätä viestintää kehittää tai mihin suuntaan sitä tulisi kehittää, olisi just tämä matkailu ja ulospäin vieminen, mikä on tietenkin viestinnässä aika näkee jopa itsestään siellä alueella, mihin voidaan sitten viedä, eli ulos kaupungista enemmän ja tiiviimpää yhteistyötä matkailusektorin kanssa. Tässä suunnitelmassakin mä lainaan tällaista OKM-tutkimusta, missä kerrotaan, että kulttuurimatkailu on kaikkein suurin matkailumuoto tai kaikkein suosituin matkailun muoto tällä hetkellä Suomessa. Yksi semmoinen tosi käytännönläheinen työkalu, minkä mä loin tähän viestintäsuunnitelmaan, oli tämmöinen niin vuoden kiertoaikataulu. Eli siitä näkee kuukausittain, mitä viestinnällisiä tehtäviä on tehtävissä. Esimerkiksi nyt on helmikuu, niin Baltia rallaa, nyt pitäisi olla sitten tiedotustilaisuus. Joo, tänne Vaasan torille oikeastaan kiteytyy tää koko taiteiden yö, vaikka niin kuin sanottu, täällä ei mitään yhtä keskustaa ole, mutta täältä kuitenkin ihmiset tietää, että ne löytää aina tapahtumia ja myös se ohjelma, lehtinen, tullaan usein hakemaan täältä. Lisäksi näille seinille heijastetaan projektorilla sitten näitä tapahtumia ja aikataulua sitten tarkemmin. Lisäksi tähän koko kävelykadulle on sitten levittäytynyt paljon eri yhdistyksiä ja performansseja tai taiteen tekijöitä sitten omine projekteineen. Okei, yksi semmoinen, mikä haastaa on tietenkin, kun on näin monimuotoisesti viestitään, mitä pitää tehdä, niin on, että yhdeltä ihmiseltä, jos on yksi ihminen vähän töissä, niin vaatii aika paljon, että pystyy hallitsemaan nämä kaikki eri yhteydet yhtäaikaisesti. Mutta toivottavasti tästä mun viestintäsuunnitelmasta on sitä apua kulttuurikeskukselle jatkossa, että ei tarvitse kaikkea muistaa välttämättä aktiivisesti ja sitten myös, että löytää sitten niitä tavallaan toimintamalleja sitten siihen viestintään, että miten on tehty ennen ja miten sitä niin kuin, juttua kannattaa lähteä kehittämään ja just, että löytää sitten niitä oikeita tapoja viestiä oikeille ihmisille ja tavoittaa ne kohderyhmät sillä tavalla, kun ne parhaiten saa kiinni. Siinä mielessä tämmöinen pieni kaupunki, mutta iso tapahtuma, niin se on tietenkin aika kiitollinen kanssa viestittää, koska ihmiset on kiinnostuneita ja tuntuu, että se viesti menee hyvin helposti perille ja ihmiset suorastaan hakee sitä, että ei tarvitse välttämättä niin kuin hirveästi tykittää sitä infoa, mutta siinä on myös toisaalta sitten tämän viestinnän kehityksen sarka, että miten saadaan sellaiset ihmiset kiinnostuneeksi tästä tapahtumasta, jotka ei välttämättä vielä tästä tiedä. Ja myös sitten tämä kaikkein tärkeimpänä, mikä on aikaisemmin nostettu, että markkinointi ja matkailu mielessä tämän tapahtuman edistäminen ja viestintäkeinojen kehittäminen siihen suuntaan on hyvin tärkeää. Joo, tosiaan, no siinä oli sitten esiteltynä tämä viestintäsuunnitelma pääpiirteittäin. Tämän tiedoston ehkä voi johonkin laittaa uploadata ja linkki voidaan sitten jakaa teille siellä sitten, niin jos haluatte tarkemmin tutkia sitä materiaalia, niin sitten se on mahdollista. Mutta tähän loppuun nyt ajattelin, että koska en ole paikan päällä vastaamassa kysymyksiin, niin voisin koittaa vastata sellaisiin niin kuin yleisiin kysymyksiin tai yleisiin aiheisiin sitten tämän kurssin tätä erityvien puolesta, minkä mä sitten valitsin tämän viestinnän. Elikkä no mitä mä koen, että hyötyä tuosta kurssista oli tosi hyvä juttu, että valitsin tällaisen viestintäsuunnitelman tekemisen, koska olen sitten töissä tai on muissa töissä sitten joutunut paljon miettimään myös viestintäasioita, mitä varmasti kaikki tuottajat joutuu päivittäin käyttämään. Että mä olen ollut töissä kulttuurikasarmi-hankkeessa esimerkiksi, missä olen sitten ainoan työntekijän tietenkin vastuussa myös viestinnästä ja siellä piti luoda oikeastaan niin kuin ihan viestintäsuunnitelma myös ja viestinnän kanavat ja muut viestintään liittyvät asiat. Että siinä oli hyvä, että oli sitten pohjalla tämmönenkin suunnitelma ja tavallaan tutkimus sitten siihen, että mitä se tarkoittaa tällaisella alalla tuo viestiminen. Ja usein näissä tilaisuuksissa kysytään, että mitä vinkkejä olisi antaa tuleville tuottajille, niin viestinnän osalta sellaisia vinkkejä vaan, että tällaiset suunnitelmat kyllä kannattaa tehdä, jos on
niin työpaikalla sellaisella tarvetta, mutta ei ehkä nyt millekään ihan kertaluontoisella tapahtumalle tarvitse erikseen suunnitelmaa tehdä, mutta totta kai jos tuntee nämä asiat, niin on aina paljon helpompi sitten lähteä tekemään sitä työtä myös, että varmasti monelle tai kaikille varmaan tulee jossain vaiheessa tämmöinen viestintäsuunnitelma jollakin lailla vastaan, vaikka ei olisikaan paperilla, niin jonkinlainen suunnitelma yleensä on sen viestimisen kannalta. Ja toinen vinkki sitten, mitä voi tämän niin kuin kurssin puolelta antaa, on, että tehkää ajoissa tehtävät, että joudu sitten 2 vuotta myöhemmin mun tapaan niin kuin kameran eteen sitten selittämään, mitä tullut tehtyä ja mitä ei. Mutta kiitos vaan teille tosi paljon tarkkaavaisuudesta, jos sitä oli. Mä en nyt se voi valvoa, että kuuntelitteko te ollenkaan, mutta toivottavasti teille jäi jotain mieleen tästä tai omaan tuotantoonsa, että ideoita, että mitä viestinnässä tulee ottaa huomioon, kun tehdään tapahtumaviestintä. Kiitos.